Joo, tosiaan meillä mennään Arhin kanssa aina silloin tällöin somessa keskustellaan ja meillä menee tosiaan näin, että Arhi puhuu miljardeista ja mä tonneista, että jatketaan samaa linjaa. Mutta tosiaan edustin Classy Cyclist-nimistä verkkokauppaa, jonka pistin tuossa 2019 keväällä pystyyn ja pidin sitä pari vuotta ja sitten totesin, että kallis harrastus, mutta ei ihan saanut sitä sellaiselle tasolle asti, että siitä olisi oikeasti saatu kunnon liiketoimintaa rakennettua. Mutta käyn kuitenkin läpi sen lyhykäisyydessään tämän nousun, toiminnan ja tuhon. Ja näin. Niin tosiaan, että miten rakentaa ihan verkkokauppa ihan sieltä nollasta asti ja mitä kaikkea asioita siihen liittyy. Tosiaan Classy Cyclist oli tällainen polkupyörävaate verkkokauppa, eli tosiaan hyvin ISE painotteinen kauppa ja sitä siinä sitten tosiaan paljon pyörittelin alkuun, että mitäs tässä oikein lähdetään myymään, että periaatteessa kun se on oikeastaan se vaikein asia, että maailma on täynnä verkkokauppoja ja tavaraa, mutta sitten että löytää se just se oikea tavara ja sitten kohdistaa se sillä oikealle porukalle, että jomminkummin päin se pitää sitten löytyä se yhtälö ja mä aikoinaan päädyin sitten näille mamileille, eli keski-ikäisille Lykrassa viihtyville ihmisille, niin myymään vaatteita. Ja nimenomaan vaatteita eikä yhtään polkupyörää eikä niin kuin oikeastaan sitä hardware-puolta, vaan polkupyörä ja joitakin tarvikkeita toki, mutta pääosin pysyttelin niissä vaatteissa. Sieltä Nisestä se nimenomaan lähti, että kun mulla oli määritelty nyt sitten tämä pyöräilevä kansa ja sen jälkeen kaikki oli suhteellisen helppoa, koska meillä on Google. Ja sen jälkeen mä muistan, kun ensimmäiseksi mä googletin, että web store platform ja sitten tuli keskustelu, että onko se sitten Shopify vai onko se joku muu. Ja mä nyt ensimmäisissä hakuosumissa sain sen Shopify sinne vahvaksi ehdokkaaksi, eli ainoaksi siinä kohtaa, ja päätin lähteä sitä testaamaan. Ja sehän on mahdottoman yksinkertaista se aloittaminen ja alkutekeminen siinä, että kun se on vain drop and down, tai tämmöistä drop and play henkistä tekemistä, niin aloittaminen on hyvin helppoa. Ja tosiaan sit seuraavaksi me googletin sitten, että Cycling Clothing Trends 2019, ja muistan, kun taas ensimmäinen sivu, ja sieltä mä löysin jonkun artikkelin, missä oli sitten 12 trendikkäintä brändiä mainittu, ja laitoin kaikkeen info-osoitteeseen mailia, että tämmöinen olisi mun ajatus, ja lähdetäänpäs tekemään. Ja ei sieltä kestänyt kuin puoli tuntia, niin tuli ensimmäinen vastaus New Yorkista, että tehdään vaan. Ja siitä se sitten lähti, että ei oikeastaan se sinänsä niin kuin tavara- ja brändien hakeminen maailmalta on yllättävänkin helppoa, koska se on vaan niin kuin sähköpostiasioita ja sitten myös se, että kun alkaa saada niitä brändejä siihen omaankin myyntikatalogiin enemmän, niin sitä mukaan se helpottuu ja sitten toki siitä alkaa tulla toisinpäin, että mäkin olin hyvin vahva Instagramin puolella, niin sieltä alkoi sitten taas tulla kyselyitä ihan sitten taas itse kauppiailta ja brändeiltä, että voitaisiinko aloittaa yhteistyö. Mutta tosiaan sitten Sales Channel puolella eli tuolla myyntikanavissa, niin se oli puhtaasti toki vaikkakin siihen nyt voi laskea esimerkiksi jonkun Facebook-kaupan, mutta ei me sieltä mitään kauppaa ainakaan itse saanut ikinä aikaiseksi. Kyllä se puhtaasti oli se verkkokauppa
ainakin siinä kohtaa, että varmasti sitten taas noi sosiaalisen median kanavien kauppapaikat kehittyy ja erilaiset kauppamuodot, just näin live-muodot ja muut kehittyy, mutta kyllä se silti se peruskauppa tällaisessa pienyrittäjän näkökulmasta tapahtuu siellä verkkokaupassa. Ja sitten tosiaan se viestintäkanavat, mainonnan kanavat, niin ne nyt on toki oleellisia, että siellä sitten toimii enemmänkin just erinäköiset sosiaalisen median kanavat ja erilaiset just siihen niseeseen kuuluvat foorumit. Mutta tosiaan asiakaspalvelu ja sitten se valikoiman kuratointi oli ainakin itselle sellainen, sitten kiteytyi siihen bisnesideaksi, että ei tässä hinnalla pysty tuo maailmalla tappelemaan ja samoja rättejä myydään, niin se, että kun sä saat sellaisen hyvän maineen itselle sitä kautta, niin siinäpä se oikeastaan on. Ja nimenomaan se, että mä lähdin ensimmäisenä tekemään globaalia kauppaa suoraan englanniksi ja se sitten, mulla oli suomenkielinenkin kauppa olemassa, mutta kuitenkin se painotus meni 80-20, niin kuin KV versus Suomi. Ja vielä sitä, jos ajattelee, niin se kauppa tulee juuri sieltä, mihin sä sen mainonnan kohdennat. Et heti kun sulla on Google-mainokset Saksaan auki, niin kyllä sitä kauppaa sitten sieltä alkaa tulla, kunhan se sun perusajatus ja kauppa on suurin piirtein niin kuin kohdillaan. No sitten tosiaan, no miksi mä nämä mamilit nyt jossain kohtaa valitsin, niin no tässä nyt toki vielä korostui tämän lockdownin kautta, että niin kuin kasvava trendi pyöräilyssä ja näin, mutta sitten myös tässä korostuu ehkä se, että ei pelää, tämä on hyvin semmoista kohderyhmää, mikä ei pelkää maksaa 100-150 pyöräilypaidasta, että silloin, koska verkkokaupassa kuitenkin sitä keskiostosta pitää saada ylös, jotta siitä on edes teoriassa mahdollista tehdä kannattavaa, niin en ainakaan itse kokenut sitä, että olisi kauhean järkevää koittaakaan myydä mitään muutaman euron tuotteita, vaan kyllä se niin kuin lähtökohta pitää olla, että siellä yhdelläkin tuotteella sen keskioston saa sinne 60-70 nyt ainakin. Mutta sitten tosiaan, niin kuin sanoin, että nise, mutta mä koin oikeastaan, että mä olin niin kuin niseen sisällä vielä, että keskittyy yhteen urheilumuotoon ja sitten vielä sen vaatetukseen, niin silloin kyllä niin kuin jonkunnäköinen hyväkin kulma löytyi. Ja niin kuin sanoin, niin toi valikoiman kuratointi oli kaikki kaikessa, että muutkin myy samaa, mutta silti mä pystyn myymään, niin kuin vaikka esimerkkinä, että mulla oli yksikin New Yorkilainen brändi, mitä edustin, niin multa kuitenkin Manhattanille joskus niitä samoja paitoja myin, eli koska se taas kertoo siitä, että se verkkokauppa on yhtä lähellä kuin se lähin puhelin, että niin se vaan toimii nykyään, vähän järjetöntäkin välillä, että lähetellään edestakaisin, mutta niin se maailma toimii. No oikeastaan noita kanavia kävinkin tuossa jo jonkun verran läpi, mutta Instagram nyt tietenkin tämän vaatepuolella on hyvin tärkeä, koska se on hyvin visuaalista se maailma ja näin. Mutta sitten joku Twitteri esimerkiksi toimii sitten asian hyvinkin niin kuin pienyrittäjän näkökulmasta, koska on hyvin helppoa luoda sellaista, jos sulla on jotain tiettyjä pieniä tuoteeriä tai tarjouseriä, mistä sä haluat päästä eroon, niin Twitterissä, kun on olemassa tietty tuo kuulijakunta just itselle sopiva, niin se sana leviää niin nopeasti, että sellaiseen tarkoitukseen aivan oivallinen ja muutenkin semmoinen toisaalta keskusteleva kanava, että helppo keskustella niiden muiden pyöräilijöiden kanssa. Ja sitten toki nyt Google on niin kuin ihan ehdoton, että ilman Googlea ei sua kyllä oikeastaan ole olemassakaan.
No sitten erinäköiset foorumit on siellä hyvin tärkeässä roolissa kanssa, koska siellä sitten se sana kiertää varsinkin nyt Suomessa, niin suomenkieliset foorumit. Et siellä toisaalta se on vähän myös sitä, että sieltä sitten sä näet myös ne huonot palautteet, mutta onneksi sitä nyt itselle ei hirveästi osunut, mutta siellä pystyy kyllä sitten myös omaa asiansa viemään eteenpäin, kunhan sitä ei nyt tee liian läpinäkyvän markkinoinnillisesti. Ja sitten vielä itse asiassa tuossa vuosi sitten kesällä niin avasin tuommoisen pop-up-myymälän Naantalin keskustaan, ja se oli yllättävän hieno kokemus, koska vaikka puhutaan siitä, että data kertoo kaiken, niin se ei kuitenkaan anna sulle sitä viimeistä tietoa, sitä, mikä tulee sieltä ihmiseltä ihmiselle. Sä kuulet niitä sivukommentteja ja näet, että okei, tämä paita ei oikein istu mulle, ja sitten sä saat sen syyn vielä, että minkä takia. Et ne verkon kautta ja datan kautta sä näet vaan, että okei, että M menisi eniten, mutta sä et kuitenkaan saa niitä syitä, että miksi tämä menisi. Ainakaan niin kuin tämmöisen pikkukauppiaan näkökulmasta. No sitten tosiaan, niin kuin sanoin, että visuaalinen ilme on hyvin tärkeä, ja mullakin se jakaantui nyt kahteen puoleen, että oli tässä esillä olevat kuvat oli suoraan valmistajien kuvamaailmoja, ja sekin oli aika oleellista se, että kun mä valitsin, mitä brändejä edustan, että se, että niillä on oikeasti hyvät kuvat olemassa, koska verkkokauppa rakentuu hyvin pitkälti niistä tuotekuvista ja jälleenmyyjäkaupassa niin brändikuvista. Et toki sitten, että et oikeastaan sille muulle visuaaliselle ilmeelle ei ihan hirveästi jää tilaa, kun sitä kauppaa oikeasti karsi alkaa tutkia sitä kautta. Et siellä sen jälkeen itse asiassa joku fontti on aika isossa roolissa ja niin poispäin. Ja sitten tosiaan sitä brändikuvitusta keventävään sitten tai tasapainottamaan pitäisi tuoda myös sitä omaa kuvitusta, jotta myös sitten tämä luo enemmän sitä uskottavuutta, että viitteekö me nyt ollenkaan ostaakaan tuollaisesta kaupasta, mitä en ole koskaan kuullutkaan. Ja tämä tuo sitten taas myös sitä henkilökohtaista fiilistä siihen, mikä myös siinä palvelupuolella on aivan elinehto. No, sitten mä olen aina puhunut siitä, että niin verkkokaupassa kuin myös muussa liiketoiminnassa yleensä on se, että pitäisi pystyä tällaiseen good enough-ajatteluun. Ja mulla nämä on pari mainostaan esimerkiksi siitä esimerkkejä, että nämä on tämmöisiä mun 4 minuutin kanvan, eli köyhän miehen photoshopparin kyhäelmiä. Ja toki omaan itse tämmöisen vahvan mainostoimistotaustan, että tämä nyt on astetta helpompaa itselle, mutta kuitenkin. Että se, että ei tähän kannata käyttää liikaa aikaa, vaan että tavaraa liukuhinnalta ulos, ja koska se paljon tärkeämpää on se, että sitä tapahtuu jatkuvasti joka päivä, eikä se, että saat kerran ulos se jotain astetta hienompaa. Ja toisaalta, jos ei se niin kuin tämäkään puoli luonnistu itseltä, niin sitten ulkoistaa sen välittömästi. Ja niin se toisaalta pätee taas kaikkeen, että mikä tahansa ei oikein niin kuin omista käsistä hanskaannu, niin sitten ulkoistaa vaan kaiken, mitä vaan pystyy. Keskittyy siihen valikoimaan ja siihen perusliiketoimintaan. Mutta tosiaan siitä, että miten tähän nyt sitten lähdetään liikkeelle. No se on se platformi, vaikka se ei pitäisi olla siellä niin kuin kärjessä, mutta yleensä se vaan tuppaa olemaan, että se mietitään niin kuin ensimmäisenä, koska se on semmoinen helppo ensimmäinen konkreettinen asia. No sitten se tuotteiden kerääminen, niin itse asiassa jäi mainitsematta, että mä vielä aloitin alkujaan dropshippaamisen tuolta AliExpressin kautta, eli käytännössä mulla ei ollut oma varasto ollenkaan, vaan kaikki tuli Kiinasta ja näin meni suoraan
mitä kummallisimmissa paketeissa asiakkaille, mutta siinä toki sitten heti huomasin sen, että ei tällaista niin kuin kehtaa tehdä, että sä et yhtään tiedä, mitä sä oikeasti myyt. Ja se onneksi loppu lyhyen se ajatus, mutta oli hyvä toisaalta niin kuin lähtöpiste sille, että ei tarvinnut monta euroa pistää kaupan pyörittämiseen ensimmäisenä kuukausina just tämän takia. Mutta sitten tosiaan, niin kuin sanoin, että brändejä on hyvin helppo nykyään lähestyä ja yhteystiedot löytyy Googlesta ja niin poispäin. Mutta sitten tosiaan tulee tämä logistiikan puoli, eli mä oikeastaan tein molempia, eli välillä pakkasin itse ja välillä mulla oli logistiikkapartneri, joka sitten kokonaan varasto ulkoistettu, ja onhan se toki selviö, että ainakin siinä kohtaa, kun alkaa tulla tilauksia sen verran, että niitä on nyt vaikka 15-20 päivittäin, niin sitten se alkaa olla jo sen verran aikaa vielä hommaa se itse pakkaaminen ja lähettäminen, että se on ihan hyvä asia sitten siinä kohtaa viedä jollekin ulkoistetulle partnerille se koko homma. Kunnes sitten taas veikkaan, että jossain kohtaa sitten tulee piste, että huomaa, että nyt se on jo niin iso asia, että sitten pitäisi miettiä taas toisinpäin, että pitäisikö se sitten ottaakin taas takaisin sisälle. Mutta tosiaan, ja sitten tosiaan noin visuaaliset ja käyttöliittymäasiat kuntoon, ja tosiaan, että jos ei löydy osaamista, niin sitten ulkoistetaan. Mutta sitten ehkä just taas kaikista tärkein asia, start selling, eli antaa mennä vaan, että ei tämä ei niin kuin ole kerralla valmista, että kauppa pystyy ja tavaroita sisään ja niitä pystyy päivittäin lisäämään ja oikeastaan pitääkin tehdä sitä, että valikoiman pitää koko ajan päivittyä, jotta asiakkailla aina joka päivä jotain uutta ostettavaa. Mutta sitten... Haluatko tähän väliin ottaa tuolla on Juha kysynyt tähän verkkomainontaan liittyen, niin hän viittaa Varustelekan Valtteri Lindholmin Facebookin nimen vannomiseen ja koulutuksessaan kehottaa unohtamaan Googlen. Teitkö Facebookissa mainontaa ja toiko se tuloksia? Mä olen tehnyt Facebookissa paljonkin mainontaa ja edelleen makselen osittain niitä laskuja, että tuhansia euroja on saanut kyllä sinne hassattua. Olen saanut, siinä ehkä käy niin, että harha tulee liiallinen hyvän olon tunne alkuun, kun kuvittelee osaavansa, eli käytännössä saat liikennettä, mutta et saa konversioita. Et siinä kohtaa Valtteri on muutamia askelia edellä tässä asiassa, että hän osaa tuoda sitä täsmäliikennettä, joka myös konvertoituu. Eli se laadullinen puoli on siinä niin kuin kuosissa. Ja uskon toki siihen, että niin kun näitä molempia yhdistelemällä niin saavutetaan se optimitulos. Toki mitä nyt pikkulinnut laulelee, niin on viime aikoina ainakin kuullut, että Facebook alkaa olla vähän niin kuin kallis, että sieltä on hyvin vaikea saada tuloksia, mutta edelleen se, että kun sen osaa kunnolla, niin totta kai sieltäkin sitä tulosta saa irti. Mutta tullaan siihen. Juu. Niin. Oliko Arhi sulla tähän väliin kysymys myös? No joo, kysymys, kommentti. Mä osaan sanoa, minkä verran sä, Tero, en tiedä, onko se vaikuttaja nyt sit oikea termi, teikö sä tämmöistä niin kuin jonkun sortin vaikuttajayhteistyötä? No mä tein ja olisin tehnyt paljon enemmän, jos tämä olisi tästä lähtenyt vielä niin kuin isommin liikkeelle, että ehdottomasti. Että kyllä mä koen, että se on niin kuin se tämän hetken paras tapa vaikuttaa. eli näin, että kyllä ne, se on ehdottomasti se oikea tapa tehdä, varsinkin tällaisessa nisekaupassa, missä, ja niin kuin sanoin, että kun visuaalinen
ala ja vahvasti tuohon Instagramiin liitännäinen sitä kautta, niin ilman muuta. Ja toinen vielä ihan vaan niin ehkä kommentti huomio tuohon Facebook, Google ja konversio ja muuhun keskusteluun, että siinäkin varmaan on jonkun verran eroja, että mitä myydään. Et, niin kuin esimerkiksi tuossa vaimon verkkokauppa, hän myy niin kuin leluja taas. Ja ihan ensinnäkin jo se, että siellähän on niin kuin tavallaan kaksi asiakasta, että sulla on niin kuin se lapsi, joka tulee selailemaan, ja sitten se vanhempi, joka ostaa. Ja se, että se lapsi selailee ja ei konvertoidu, niin sekin on niin kuin tavallaan hyvä istunto potentiaalisesti, jos sitten se saa sen vanhemman ostamaan. Ja sitten se just, että sielläkin tuntuu olevan aika iso ero, että just, no Instagram on tietenkin Facebookin puolelle sit hyvä, mutta tuossa kentässä sitten alkaa olla jo niin kuin TikTok, alkaa olla sitten melkein semmoinen, mistä pitäisi kai olla. Ja sitten Googlesta taas, kun ne hakee monesti tiettyä lelua, niin sitten yleensä se Google on sitä kautta niin kuin relevantti. Kun kuvitaan, että ehkä jossain armeijan jutuissa, niin se sitten on vähän erilaista, mutta no, ehkä kaksi eri ääripäätä kaupan. Ja ihan varmasti toi, niin kuin Googlekin puoli, se on just näin, että tavallaan, että miten sitä käyttää. Että eihän Googlenkaan niin kuin, tai SEMin rakentaminen ole yksiselitteistä. Ei kannata niin kuin lelusanalla paljon Googlessa mainostaa, mutta nimenomaan menee just yksittäiseen johonkin Little Pet Shopin poikaseen, niin sitten varmaan alkaakin olla järkeä. Siis nimenomaan sitä. Ja Googlellakin kuitenkin esimerkiksi niin YouTube-videoiden ne mainokset tuntuu toimivan hyvin, kun sitten taas hakusanoissa siellä on niin kuin, jos jonkunnäköistä kaupan jättiläistä vastassa, kun yrittää niin kuin hakusanoilla osua. Kyllä, ja toi shopping, Google Shopping on tuonut vielä oman lisänsä siihen toki, että välillä ärsyttää toisaalta sitä, silloin taas, että jos sä oot niin kuin uniikki kauppias vaikka Euroopassa jonkun tuotteen osalta, niin silloin sä oot taas vahvoilla siinä. Kyllä, mutta tässä tosiaan niin kuin logistiikan puolelta hyvin simppeli esimerkki ja se, mihin tämä monesti kaatuu, on se just, että kun on tämä sippaukset ja palautukset, että kerran kun sippaat, niin vielä pysyy pinnalla, mutta auta armias, kun sieltä tulee yksikin palautus, niin mennään jo pakkasen puolelle ja siinä kohtaa taas se on ihana myydä suoraan Suomeen. Koska se ei aiheuta niitä samoja ongelmia ollenkaan. Ja tätä on niin kuin paljonkin pohtinut, että miten tästä nyt sitten niin kuin pääsisi eroon tai ainakin pääsisi johonkin puoleen väliin, jotta tästä oikeastaan mun mielestä suurimmasta ongelmasta päästäisiin eroon. Ja sekin, että vaikka nyt tässä kirjoitan, että UPS kuskaa parhaimmillaan Naantalis Lontooseen alle vuorokaudessa, mikä oli sain välillä aivan sellaisia ihastuneita hurraa-huutoja Englannista, että miten tämä on mahdollista. Ja just, että kun Naantalis sitten Helsinkiin kyyditset 3 päivässä. Mutta se, että me usein myös me kauppiaat ehkä liikaa pistetään sitä ajatusta siihen, että kaiken täytyisi olla kauhean nopeata. Se on osittain totta, mutta se ei ole ollenkaan kaikille asiakkaille se ykkösprioriteetti. Et kunhan sen asian ilmaisee riittävän kunnolla, niin ei se, ihmiset on myös niin kuin hyvin maltillisia odottamaan, varsinkin tämän tyyppisissä tuotteissa, mitä nyt ei välttämättä ihan huomiseksi tarvita, mutta tämäkin on toki hyvin tuotesidonnainen asia. Mutta sitten mitäs tässä nyt sitten jäi oikeastaan käteen, eli tosiaan toisena vuotena niin mun liikevaihto oli tuo 100 000 luokkaa, että kyllä sitä rättiä ja lumppua lähti tuonne maailmalle ihan hyvin, ja jostain on kuullut, että nimenomaan se 100 000 piste on se, että missä joko käy näin tai sitten tästä lähdetään niin kuin lentoon. Eli koska se skaalautuvuus on kuitenkin se, että mikä mullekin oli, niin jäi niin kuin hyvin mahdolliseksi, että mulla oli nyt ajatuksena se, että seuraavaan vuonna tämä olisi ollut 1 000 000 kauppa.
mutta se vaatii sitten sitä pääomaa hyvin paljon taakse, koska varsinkin siinä kohtaa, kun on fyysisiä tuotteita, joita on omassa varastossa, niin se vaatii sitten hyvin paljon enemmän takataskuun. Mutta tosiaan niin se, että verkkokauppa on tämmöinen jatkuva, koskaan loppumaton tarina, ja tässä hommassa niin oppii ihan jatkuvasti. Ja sitten myös se, että sit pitää vaan päättää, että mikä on sellaista oppia, mitä kannattaa käyttää hyödyksi ja mikä on sellaista, mitä ei kannata. Mutta se on sellaista jatkuvaa tasapainoilua oikein ja väärän ajatuksen kanssa. Mutta niin kuin aikaisemmin sanoin, niin mun tärkein ohjenuora on edelleenkin se, että good is good enough, niin silloin pääsee pitkälle. On hirveästi asioita, mitä pitää jatkuvasti tehdä, niin silloin ei kannata käyttää kaikkea energiaa logoviilaamiseen. Sillekin on paikkansa, mutta se, että pikku hetki. Nyt sitten saadaan tuo puhelinkin tuosta hiljaiseksi. Tosiaan enemmän pitää tehdä kaikkea kerralla kuin tehdä yhtä asiaa täydellisesti. Sitten tosiaan se outsourcaus, eli kaikki vaan ulos, mitä pystyy. Sitten kuitenkin samanaikaisesti tee kaikkea, mitä pystyt. Eli jatkuvaa balanssia taas senkin kanssa, että mikä on se sun ydinosaaminen, niin keskitä fokus siihen ja sitten kaikki muu ulos, koska tämä on vähän semmoista valheellistakin hommaa, että vaikka otetaan esimerkkinä joku Facebook-mainonta, että se on hyvin helppo aloittaa tehdä ja sitten sulle tulee sellainen valheellinen mielikuva, että mä osaan tämän, mutta todellisuudessa sä teet vaan vääriä asioita ja tuhlaat hirveästi rahaa. Ja sitten viimeisenä, että tässä ei nyt oikein kannattaisi niinku heti luovuttaa, että vaikka mitä tuolla ollaan nyt mediassakin nähty, että 25% suomalaisista verkkokaupoista lopettanut tässä vuoden aikana, vai miten se meni, niin se kertoo siitä, että tässä on vähän liikaa kuvitelmia tämän verkkokaupan osalta, mutta se kertoo toisaalta myös siitä, että verkkokauppa on vähän liiankin helppo perustaa, ja kun tämä ei oikeasti vaadi näiden alustojen takia oikeastaan yhtään mitään niin kuin muuta osaa, siinä mielessä muuta osaamista. Ja sitä kautta tuleekin semmoinen niin kuin ymmärryksen puute siitä, että tämä on myös samalla, kun tämä on verkkokauppaa, niin tämä on myös liiketoimintaa. Ja kun ennen yrittäminen on ollut vain liiketoimintaa, niin nyt tähän on tavallaan tullut uusi kalvo lisää päälle, vaikka tämän niin kuin ajattelee hyvin, hyvin pitkälti toistepäin, että nimenomaan verkkokaupan aloittaminen ja pitäminen on helppoa, mutta sitten kun tämä pitäisi olla vielä niin kuin taloudellisesti järkevää, niin se onkin jo vaikeampi juttu. Mutta sitten, joo, niin kuin sanoin, niin tosiaan tämä oli kallis harrastus, mistä saattoi tulla. Ehkä mä luulen, että mä pääsin tuohon poor income-osioon, eli jonkunnäköinen toimeentulo kuitenkin, mutta se, että siitä olisi tullut menestyvää liiketoimintaa, niin se olisi vaatinut sitten enemmän. Ja mä uskon myös siihen, että tässä kohtaa mulla oli aikajan alle piirrettynä, että mulla olisi ollut sitten ihan noita kivijalkamyymälöitä myös mukana vahvistamassa sitä brändiä myös ihan yksinkertaisesta syystä, että vaatteet ostetaan kivialasta, ja niin kuin arvinkin tuossa alleviivaa, niin kyllä näin isommassakin mittakaavassa usein käy, että kyllä tämä omnichannel-malli on ainakin omasta mielestäni se paras vaihtoehto. Mutta sitten vielä tähän loppuun, niin tässä on tuon Parsaman Leivinkin monesti kertoma verkkokaupan ainoa niin kuin funktio, ja se on tässä, eli sulla on trafiikkia, eli liikennettä sinne kauppaan, mitä sä sitten saat sillä mainonnalla yleensä. Toki sit siellä on myös se, että sen pitäisi olla nimenomaan sitä oikeanlaista liikennettä, niin kuin just Arhi sanoi, että
että Lindholmin Valtteri osaa tämän asian, että hän saa myös sen tuota, liikenteen sellaisena, että se on myös konvertoituvaa. Mutta sitten meillä tulee se keskiostos, se on aivan oleellisessa roolissa tässä, ja se pitää saada pienessäkin verkkokaupassa ainakin sinne 50 euroon, mutta mielellään 70 yli. Ja mitä korkeammalle sen saa, niin sen parempi, että parasta olisi myydä 1000 eurojen pallotuoleja Manhattanille, että sitäkin tiedän tapahtuvan, ja silloin ei paljon ole noilla kuljetuskustannuksilla toisaalta väliä. Ja sitten on viimeisenä se konversio, ja tätä kautta sitten syntyy se sun liikevaihto. Tämä on oikeastaan sellaista peliä, että aina sä nostat aina yhtä noista muuttujista, ja sitten se vaikuttaa tuonne lopputulokseen. Ja toki voi käydä niin, että jos sä nyt nostat tavalla tai toisella sun keskiostosta, ehkä nostamalla hintoja tai muuta vastaavaa, niin voi käydä niin, että johonkin se vaikuttaa negatiivisesti, että siinä tapauksessa vaikka konversio laskee. Mutta tämä on semmoista, että ei kannata niin kuin keskittyä moneen asiaan samankertaisesti, koska muuten sä et pysty seuraamaan tätä kaavaa. Mutta semmoinen oli mun tarina nyt tämän osalta lyhykäisyydessään, ja jos jollain jää jotain vielä kysyttävää myöhemmin, niin tuommoisesta 25-vuotisjuhlavuottaa viettävästä Hotmail-osoitteesta tavoittaa.